Aika paljon on käyty henkilökohtaisessa budjetoinnissa keskustelua siitä, että voidaanko sitä toteuttaa jo nykyisen lainsäädännön pohjalta vai tarvitaanko lainsäädäntöä sen tueksi. Niin kuin te tiedätte, että kentällä on voitu paljon asioita tehdä ja kokeilla ilman uusia säännöksiä. Mutta mä katsosin, että jos me oikeasti halutaan henkilökohtaisen budjetoinnin järjestelmä tai järjestämistapa Suomeen yhdenvertaisesti kaikille ja toteutettuna niin, että se on ikään kuin ihmisten oikeusturva toteutuu ja toisaalta, että myöskin työntekijöiden, niin meillä on yhteiset pelisäännöt, niin mä katson, että se uusi lainsäädäntö jossain muodossa on välttämätöntä. Anteeksi, itse ihmettelen, että omia diojani tässä. Mutta niin alkuun, kuten mä aikaisemminkin olen sanonut, nyt kun olen siirtynyt ministeriöön, niin mun täytyy aloittaa esitys sillä, että mitä hallitusohjelmassa asiasta sanotaan. Ja siellä ensinnäkin puhutaan vammaispalvelulain uudistuksesta jälleen kerran. Ja sitten siellä todetaan, että samalla kokeillaan kehitysvammaisten tai yleensä vammaisten henkilökohtaisia budjetteja. Ja kokeilujen yhteydessä arvioidaan myös lainsäädännön muutostarpeet. No me ollaan tässä hankkeessa ikään kuin lähdetty tekemään pikkasen eri päin, eli kokeiluihin ei ole kauheasti aikaa. Kokeiluja on paljon jo tehty aikaisemmin. Ja jotta me saadaan yhdessä tehtyä, päästään tässä asiassa pidemmälle, niin me ollaan sen takia ehdotettu ministeriölle, että me tehtäisiin ihan hallituksen esityksen muotoon tämä meidän esitys, ikään kuin loppuraportti. Ja ministeriö oli sitä mieltä, että se on hyvä ajatus. Ja nyt me ollaan sitten sen edessä, että me kaikki yhdessä, että se ikään kuin jollain lailla hallituksen esityksen muotoon muotoiltu raportti meidän täytyy saada aikaiseksi tämän ja ensi vuoden aikana. No, mitä me nyt sitten oikeasti ollaan kaikki yhdessä tekemässä? Me ei oikeastaan vielä tiedetä kauhean tarkkaan. Eli me tiedetään, että meidän pitää kirjoittaa pykäliä ja meidän pitää kirjoittaa niille perusteluja. Mutta oikeastaan vasta tämän hankkeen edetessä me tiedetään, että onko meillä esimerkiksi yksi henkilökohtaisen budjetoinnin laki tai yhdessä palvelusetelien kanssa, onko meillä pykälät järjestämislaissa. Viimeksi kaatuneessa sote-ratkaisussahan oli yksi pykälä valinnanvapauslaissa. No sitä meillä nyt ei ainakaan tule, se me tiedetään ilmeisesti. Mutta että tavallaan tärkeintä on, ei mietitä vielä sitä, että mikä se ihan se kokonaisrakenne on, mihin ne pykälät siinä palapelissä istutetaan, vaan mietitään ensin, tehdään niitä palapelin paloja ja katsotaan hankkeen kuluessa sitten, että minkälainen kokonaisuus niistä paloista muodostuu. Mutta joka tapauksessa lainsäädäntöä lähdetään alusta alkaen valmistelemaan. Meillä tulee paljon sekä ensin tässä mun puheenvuorossa ja sitten Pauliinan ja Stiinan puheenvuorossa, niin tulee niitä avoimia kysymyksiä, mitä meidän pitää ratkaista, jotta me päästään kirjoittamaan sitä hallituksen esitystä, niitä pykäliä. Mut yksi semmoinen varsin olennainen kysymys on se, että mitä me nähdään, että mikä se henkilökohtainen budjetti oikeasti on? Mikä tämä koko systeemi on? Ja se vaikuttaa valtavasti siihen, että millaisia pykäliä me kirjoitetaan, niin minkälainen se lopputulos on ihmisten kannalta, vammaisten henkilöiden kannalta. Eli tällä hetkellähän
kun meillä on se, ei ole ollut sitä lainsäädäntöä, niin käytännössä te olette monet todennutkin teidän hankehakemuksissa, että ikään kuin henkilökohtaista budjetointia toteutettu niin, että joku palvelu, esimerkiksi päivätoiminta, on vaihdettu johonkin muuhun palveluun tai toteutettu se eri lailla. Mutta sellaista kokonaisvaltaista budjetointia meillä ei vielä ole ollut. Nyt mä puhun ihan ehkä yksityishenkilönä. Tämä ei ole ministeriön linjausta millään lailla, mutta että jotenkin itse ajattelisin, että ainakin olisi kauhean kiva, kun me puhuttaisiin nimenomaan siitä avustajatuesta, lähettäisiin apu ja tuki ja ihminen edellä, ihmisen tarpeet edellä ratkomaan näitä asioita, eikä palvelut edellä. Ja sitten, jos me halutaan ihan oikeasti todella joustava, sellainen henkilökohtainen budjetointi, niin että se oikeasti vaikuttaa ihmisten elämään toivottavasti positiivisella tavalla, niin silloin sillä budjetilla voi tehdä. Me ei voida silloin rajata sitä, että esimerkiksi sote-palveluihin tai vain sosiaalihuollon palveluihin tai tietynlaiseen apuun ja tukeen. Mä luulen, että se meidän lopputulos asettuu jonnekin tänne välille, mutta sitä meidän täytyy yhdessä pähkäillä. Ja mitä vaikutuksia sillä sitten on? Että kuinka laaja se budjetti on, ja sitä meidän tutkijat muun muassa sitten yhdessä teidän kanssa miettii. Niin kuin Merja sanoi puheenjohtajana, niin me avataan tässä ensin sitä, että mikä on yleensä, kun kirjoitetaan hallituksen esitystä, niin mitä sinne pitää kirjoittaa. Ja sitten Pauliina ja Stiina kertoo siitä, että miten he teidän kanssa työskentelee, jotta me saadaan täytettyä nämä vaatimukset. Ja tämä on nyt sellainen yleinen ohje siitä, että kuinka hallituksen esitys kirjoitetaan. Mä oon ottanut tämän Finlexistä ja sieltä te voitte kaikki käydä vielä tarkemmin katsomassa. Mä oon aika paljon yksinkertaistanut asioita. Teillä on jo, muistaakseni, eikö ole näin, että hankeoppaassa me ollaan pyydetty teiltä jo nykytilan kuvausta. Ja me ollaan myöskin siinä sen nykytilan arvioinnissa teitä auttaa sitten meidän tutkijat. Eli alkuun me kirjoitetaan siitä, mikä se lainsäädännön tilanne on. No siitä ei ole ihan hirveästi kirjoitettavaa, mutta ainakin pitää todeta, että varsinaista henkilökohtaisen budjetoinnin lainsäädäntö ei vielä ole. No sitten on hirveän tärkeää, että teiltä sieltä alueellisissa hankkeissa tulee viestiä siitä, että minkälaisia käytäntöjä nyt jo on olemassa. Niitä kerätään ja mehän ollaan tehty sitä taustaselvitystä 300 lähteen verran oli pohjana ja niistä on sitten kerätty ulkomaisia käytäntöjä, kotimaisia käytäntöjä. Iiro taisi eilen siitä kertoakin. Ne on myöskin meillä olemassa siinä taustalla. Ja sitten myöskin ehkä vielä enemmän ymmärtääkseni teen noista tutkimustietoakin vielä tarkoituspöyhiä. Nimenomaan olennaista on miettiä, että mitä siinä nykytilassa on hyvää ja toimivaa ja mitä vielä pitää tehdä, jotta jatkossa asiat olisi vielä paremmin. Nyt oikeastaan tullaan siihen ihan koko jutun ytimeen tärkeimpään asiaan. Eli meidän täytyy hallituksen esityksessä siinä ihan alkuun kuvata se, että mitä me tavoitellaan, mitkä ne meidän päämäärät on. Tämä on semmoinen asia, mikä meidän täytyy nyt kaikkien yhdessä tässä hankkeessa hyvin nopeasti ratkaista, että mikä se meidän päätavoite on. Tämä oli nyt jotenkin ajatellen esimerkiksi niitä teidän eilisiä kuvauksia teidän hankkeista, niin jotenkin siitä vedetty yhteen, että joku tällainen kenties se voisi olla. Eli meidän yhteisenä tavoitteena tälle
lainsäädännölle ja tälle koko projektille, hankkeelle on se, että luoda käyttökelpoinen, teidän sanoilla kuvattuna, tai joustava, toimiva, asiakaslähtöinen, joku varmaan kaikkea sitä, niin sellainen suomalainen HB-malli. Ja sitten meidän täytyy kuvata siinä, että mitkä asiat tekee tästä mallista sit käyttökelpoisen, toimivan, asiakaslähtöisen. Ehkä mitkä sitä estää. Ja sitten ainakin yksi asia, mitä meidän täytyy siinä tavoitteessakin kuvata, että kenelle tämä Suomen malli luodaan. Ja jotenkin mä ajattelisin niin, että siihen liittyen on hirveän tärkeää miettiä sitä yhdenvertaisuutta. Kun puhutaan vammaisia henkilöitä, että tämä malli palvelisi yhdenvertaisesti kaikkia vammaisia henkilöitä. Eli tämä on nyt meidän ihan semmoinen oikeastaan nykytilan kuvauksen jälkeen ja rinnalla niin semmoinen ensimmäinen asia. Ja Stiina, sano vaan. Niin, olisin tässä vaiheessa vaan kommentoinut just sitä, kun tuossa lukee, että tavoitteet, niin nämä on niin kuin toisaalta hankkeen, koko tämän meidän hankkeen, teidän ja meidän yhteisiä tavoitteita. Ja sitten tässä Sirkan esityksessä ne on erityisesti tätä hallituksen esitysehdotuksen niin kuin sitä tavoitekohtaa. Mutta että Pauliinan kanssa tullaan lounaan jälkeen puhun enemmän siitä, että kun hankkeen aikana kerätään teiltä ja kerätään itsekin eri lähteistä niin kuin valtavasti sitä tietoa, niin osasta tulee tutkimusjulkaisuja ja osasta tulee niin kuin käyttökelpoista tietoa sekä takaisin teille sinne alueellisiin hankkeisiin, että meille tänne THL-työskentelyyn ja sitten siitä tiivistyy tavallaan se hallituksen esitykseen tulee niin kuin ne jyväset, mitä halutaan tuohon Suomen malliin hallituksen esitykseen saada sitten mukaan, eikö niin? Just näin, tosi hyvä tarkennus. Ja palauta mut aina siihen hallituksen esitykseen väliin, kun mä lähden sit haahuilemaan pitkin. Mutta mä oikeasti vaikka käskin palauttaa, niin mä silti lähden heti haahuilemaan. Eli tavallaan tällä hankkeella, niin vaikka se pakollinen päätavoite meillä on luoda se ikään kuin se lainsäädännön kehikko, se hallituksen esitys, niin tavallaan kaikki se muu, mitä Stiina kuvasi, niin siitä me saadaan valtavan paljon toimeenpanoon sitten sitä materiaalia, aineistoa. Me saadaan varmaan oppaita kirjoitettua. Tämähän ei ole mikään helppo asia, että tavallaan miten me tehdään sitten, jos me joskus ne pykälät, kun me ne saadaan toivottavasti, niin miten me saadaan ne sitten sinne kentälle jalkautettua mahdollisimman paljon. Ja tehän olette myös siinä sitten ihan avainasemassa, kun tämä on teille sitten niin kuin todella tuttua juttua siinä vaiheessa. Tämä on nyt jo monelle teistä. No sitten, kun me ollaan kuvattu tavoitteet, niin oikeasti se lain tarkoitus on vastata niihin tavoitteisiin. Eli ensin niin kuin hallituksen esityksessä luodaan tavallaan ne tavoitteet ja sitten lailla niillä pykälillä meidän pitää pystyä vastaamaan niihin. Ja eli nämä tavoitteet luo pohjan sille lainsäädännölle. Ja sen takia ne tavoitteet täytyy kuvata hyvin selkeästi ja yksityiskohtaisesti. Siinä meillä haastetta. Eli vielä toisin sanottuna, että laissa säädetään niistä asioista, jotka on välttämättömiä tämän tavoitteen toteuttamiseksi. Sitten meidän täytyy kuvata hallituksen esityksessä, tai yleensä aina täytyy kuvata se, että mitä me ehdotetaan, mitkä on ne meidän keinot, jotta ne meidän asettamat tavoitteet voidaan saavuttaa. Tässä vaiheessa se tehdään hyvin sillä tavalla tiivistetysti, ja tarkemmin sitten säädöskohtaisissa perusteluissa. Nyt uudessa hallituksen esityksen rakenteessa ei ole enää yleisperusteluja ja yksityiskohtaisia perusteluja, mutta edelleen toki siellä on ne säännöskohtaiset perustelut, koska nehän on sitä tulkintaohjetta, ne on hirveän tärkeät. Sitten
kun me mietitään niitä, meillä on nyt tavoitteet ja meillä on ehdotus, niin sen jälkeen meidän pitää lähteä miettimään, että mitä vaikutuksia niillä ehdotuksilla on erilaisiin asioihin, ihmisiin, yhteiskuntaan, kaikkeen. Niitä on, mennään kohta tarkemmin sitä, että mitä niitä erilaisia vaikutusten arviointeja pitää tehdä. Eli tavallaan ajatuksena on se, että mitä seuraa siitä, että me kirjoitetaan pykälät tietyllä tavalla tai että me tavoitellaan tiettyjä asioita. Ja vaikutusten arvioinnista puhutaan silloin, kun me mietitään niitä seurauksia. Ja tämä on hirveän keskeinen osa sitä meidän tutkijoiden työtä ja samalla teidän alueellisten hankkeiden työtä. Teillä on oikeasti siellä ne ihmiset, keiden kanssa niitä vaikutusten arviointeja tehdään. Teillä on siellä muun muassa sosiaalityöntekijöitä ja sitten teillä on siellä ne vammaiset henkilöt. Vaikutusten arvioinnissa on hirveän tärkeää se, että nimenomaan keskustellaan niiden henkilöiden kanssa, kehenkä nämä säännökset, ehdotetut säännökset vaikuttaa. Me kuullaan ihmisiä itseensä ja se tapahtuu siellä alueellisissa hankkeissa, mutta sitten niin kuin meidän hanketoimiston työntekijöiden tuella. Ja mitä sitten siinä vaikutusten arvioinnissa, mitä siitä pitää sitten kirjoittaa? No pitää kirjoittaa se, että mitkä on ne arvioinnin keskeiset tulokset, mihin me ollaan päädytty arvioinnissa. Meidän pitää kertoa, että miten nämä arvioinnit on tehty, koska sehän kertoo siitä, kuinka luotettavaa esimerkiksi se arviointi on. Ja tässä on nimenomaan ohjeissa korostetaan sitä, että miten tässä tapauksessa vammaisia henkilöitä, asiantuntijoita, eri sidosryhmiä on kuultu näistä vaikutuksista, miten he näkevät sen. Mitä tietolähteitä on käytetty? Arviointihan on aina vain arviointia. Siihen sisältyy epävarmuuksia. Niin pitää myös rehellisesti kuvata, kirjoittaa ne auki. Ja sitten tavallaan myös meillä on varmaan paljon oletuksia. Me ei kaikkea pystytä selvittämään valmiiksi. Niin sitten myöskin tavallaan se, että mihin nämä oletuksiin tämä arviointi perustuu. Se pitää kuvata. Ja erityisesti, jos ajatellaan nyt meidän hankkeen kohderyhmää, vammaisia henkilöitä, niin meidän täytyy erityisesti arvioida sitä, että miten nämä meidän ratkaisut vaikuttaa henkilöiden perus- ja ihmisoikeuksien toteutumiseen. Ja ihan niin kuin erilaisessa asemassa olevien henkilöiden, eli erilaisissa olosuhteissa asuvien ja miten sitten miten tämä vaikuttaa nämä esitykset ihmisten toimintamahdollisuuksiin? Sehän on ihan olennainen asia tässä koko hommassa. Kommentoida taas just tuohon, että tähän viimeiseen, mikä on erityisen tärkeää, tämä perus- ja ihmisoikeuksien toteutumisen arviointi, niin sekä taas sinne viestinä teille alueille ja meille tutkimuksessa, että tavallaan hyvä ohjenuora, tai itse aina palaan siihen vammaisoikeuksien sopimukseen, niin kuin että miten tämä vaikuttaa ihmisten niin kuin, tai yhteiskunnan esteettömyyteen, saavutettavuuteen, että pääseekö kaikki mukaan ja osalliseksi yhdenvertaisesti. Se on yksi niin kuin tärkeä, mahdollistaako tämä esitetty henkilökohtainen budjetti sitä jotenkin enemmän tai paremmin kuin nykylainsäädäntö, sitten se osallisuus omassa asiassaan ja päätöksenteossa ja sitten kolmantena vielä se niin kuin yksilöllisten palvelujen ja ratkaisujen, jotka parantaa sitä hyvinvointia ja osallisuutta ihmiselle, niin tavallaan semmoisena ohjenuorana siihen, että kun miettii niitä omassa hankkeessaan ja sitten tutkimuksen kautta, että mitä ollaan sinne esitykseen tuomassa, niin nämä on mun ne kolme kultaista sääntöä.
Siis näistä varmaan ei voi olla mitään muuta kuin samaa mieltä, vai mitä. Ja näähän nousi myös siellä alueellisten hankkeiden hakemuksissa erittäin vahvasti. Ja se osallisuushan on semmoinen, mitä me ollaan korostettu koko ajan. Se oli myös arviointikriteereissä hyvin vahvana. Se, siis tavallaan hankkeeseen vammaisten henkilöiden osallistuminen, nyt tietysti puhutaan sitten siitä, että miten tämä hanke ja lopputulos vaikuttaa sitten sinne ihmisten osallisuuteen siellä ihan oikeasti elämässä. Haluatko jotain kommentoida tähän vielä? Ei mulla tähän kohtaan. Nonni. Mutta sen sijaan tästä Pauliina, joka on paremmin näiden asioiden asiantuntija, niin hän lupasi kertoa, että miten taloudellisia vaikutuksia sitten arvioidaan. Kyllä. Se on yksi vaikutusmuoto kanssa. Eli taloudelliset vaikutukset, niin tosiaan on osa tätä vaikutusarviointia. Ja se on semmoinen, mihin me tarvitaan teidän, meidän ja varmasti monen muunkin tahon yhteistyötä, että saadaan tuotettua tätä vaikutusarviointia. Tässä nyt on ihan suoraan siitä, miten hallituksen esityksen laatimisohjeessa on sanottu, että siellä voidaan arvioida sitä, että millaisia vaikutuksia on kotitalouksien asemaan, yritykseen, julkiseen talouteen ja kansantalouteen. Eli tässäkin nyt tulee kysymykseen se, jos mietitään julkista taloutta ja kansantaloutta, että onko valtiolla jonkinnäköistä roolia tässä HP:n rahoituksessa ja mitä se mahdollisesti tarkemmin on ja minkälaisia vaikutuksia ylipäätään täällä HP:llä voi olla täällä kansantaloudessa. Ja sitten jos me katsotaan tarkemmin noita, mitä tavoitteena on, niin siinä on se, että se tukisi talouskasvua, työllisyyden kehitystä, monenlaisia eri työllisyysvaikutuksia täällä, että niitä kaikkia meidän pitäisi arvioida. Sitten tuohon liittyen yritysten toimintaan, että millaisia vaikutuksia tällä HP-uudistuksella mahdollisesti olisi palvelumarkkinoihin, onko sillä jotain tai mitä, se on yksi, mitä tässä voidaan arvioida, kilpailukykyä. Ja sitten mielenkiintoisesti, kun nämä on sellaisia hyvin taloudellisia, mutta tässä hallituksen esityksessä myös mennään tällä yksilötasolle, että millä tavalla kansalaisten hyvinvointi, mitä tämä niille aiheuttaa, että minkälainen se toimeentulo on, minkälaisia muita hyvinvointivaikutuksia on, niin tämä kuuluu myös osana ja tämähän on tosi tärkeä. Sitten me haluttiin painottaa seuraavassa kohdassa, niin on nämä arvioidut talousvaikutukset, niin myös sitä, että kun näitä palveluja tuotetaan, niin on kustannuksia, mutta pitää myös muistaa se, että siellä on myös kustannushyötyjä, että kaikki ei ole sitä, että sitä rahaa vaan menee, vaan saadaan myös säästöjä aikaisiksi ja siinä on tämä ennaltaehkäisy keskeistä. Ja ylipäätään niin tosiaan näiden päätösten vaikutus näihin, kun puhuin tuossa äsken toimeentulosta ja hyvinvoinnista, niin se on tosi tärkeää, että millaisia vaikutuksia näillä sitten on näille ihmisille, ketkä tämän HP:n sitten saa ja voi sitä käyttää, niin niitä me kaikki yhdessä sitten arvioidaan, kun tämä hanke etenee tästä ja tulee konkreettiseksi se, että mikä tämä HP käytännössä on tai onko siellä erilaisia vaihtoehtoja, niin sitten me aletaan näitä tarkemmin tutkimaan. Toi on, mitä tuohon just lopuksi sanoit, tavallaan se niin kun ennaltaehkäisevät vaikutukset, niin se on hirveän sääli, että niitä on paljon vaikeampi tutkia, paljon helpompi laskea euroja tässä hetkessä, mitä siihen mitä niin kuin menee siihen sen lain toteutukseen. Sekin on joskus vaikeaa, mutta vielä vaikeampi on ennustaa niitä. Ja ne on kuitenkin hirveän tärkeitä. Pitäisi aina, kun lakeja valmistella, niin ajatella hyvin pitkäjänteisesti, ettei ajatella vaan juuri nyt muutaman tulevan vuoden kustannuksia. Eikö tässä oikeastaan ole siitä kysymys myös? Ennaltaehkäisevät vaikutukset näkyy ehkä vähän pidemmällä aikavälillä. Kyllä, joo, se on joo. Totta. Haluatko Stiina tähän jotain? Ei, mulla tähän olisi. No sitten meidän pitää myös arvioida sitä, että mikä vaikutus, jos ajatellaan, että me tehdään, minkälaisia ratkaisuja me tehdään henkilökohtaisessa budjetoinnissa, niin minkälaisia vaikutuksia sillä on viranomaisten toimintaan ja menettelytapoihin? Tässä tietysti ensimmäisenä tulee mieleen ne sosiaalityöntekijät ja sit päättäjät, että miten heidän työhönsä tämä vaikuttaa.
Teillä varmaan tulee tästä myöhemmin vai haluatko sanoa nyt jotain siitä? Joo, varmaan ne ensimmäisenä tulee mieleen just sosiaalityöntekijät, mutta myös sosiaalityön johto tai ne, ketkä päättää resursseista, mitkä on sosiaalityössä ja henkilökohtaisessa budjetissa sitten käytettävissä, että aina niin kuin ne eri tasot Joo. tuli mieleen. Sitä usein ehkä ajatellaan niin, että päätöksenteko on helpompaa, mitä selkeämmät, yksityiskohtaisemmat säännökset meillä on. Mutta onko silloin sitten se lopputulos yhtä hyvä kuin ehkä jos meillä on joustavat säännökset? Jos meillä on joustavat säännökset, puhutaan me sitten järjestämistavasta tai itse palveluista, niin silloin sehän antaa tilaa sosiaalityölle ja myöskin niin kun miettiä oikeasti ihmisten yksilöllisten tarpeiden kannalta asioita. Mutta se voi alkuun olla aikaa vievämpää. Ja voi olla vähän vaikeampaakin, mutta eikö se ole palkitsevampaakin? Mitä ajattelette? Joo. No, onkos meillä vielä... Eli mitä vielä pitää arvioida, niin Stiina, kerroks sä siitä? No joo, tää on ihan siitä ohjeesta, että mitä hallituksen esityksessä tulee vaikutuksia arvioida. Ja tää on semmoinen asia, mikä on niinku viime vuosina muuttunut ja korostunut, että yhteiskunnallisia vaikutuksia laajemmin kuin taloudellisia vaikutuksia on arvioitava. Ja tässä kohtaa ajattelisin niin, että tietysti nämä kaikki on tärkeitä, mutta sitten liittyy taas siihen, että minkälaista henkilökohtaisen budjetin mallia olemme esittämässä, niin joihinkin asioihin sillä voi olla isompi vaikutus ja toisiin pienempi, mutta nämä tulee arvioida, miten se vaikuttaa kansalaisten asemaan ja kansalaisyhteiskunnan toimintaan, yhdenvertaisuuteen, lapsiin, sukupuolten tasa-arvoon, kielellisten oikeuksien toteutumiseen, työllisyyteen ja työelämään, minkä osittain tässä Pauliina jo mainitsikin, tietoyhteiskuntaan, nämä digiratkaisut, mitä eilen osittain liipattiin ja mihin tullaan palaamaan, ja sitten sosiaaliset ja terveysvaikutukset. Että ehkä näistä nyt nostaisin tuon yhdenvertaisuuden, mikä on kans jo moneen otteeseen tullut mainituksi ja mikä on varmaan yksi aivan keskeinen arvioitava asia tässä. Lapsiin, se tuli esiin, lapset ja lapsiperheet monissa teidän alueellisissa hankkeissa. Tietysti toi sukupuoli tasa-arvoasia ehkä liittyen tähän työllisyyteen ja työelämäkysymykseen ajattelisin tässä kohtaa. Kielelliset ja sitten tietysti nämä sosiaali- ja terveysvaikutukset. Joo, me tullaan varmaan näihin palaan tuossa tutkimusesittelyssä sitten lounaan jälkeen tarkemmin. Oliko jotain erityistä, mitä ajattelit Sirkka, että näistä vielä tarvitsisi? Ei oikeastaan, joo, eiköhän se ole siinä. Tavallaanhan sitten meillä vielä erikseen, nämä linkittyy hyvin vahvasti tuohon yhteiskunnallisiin vaikutuksiin, mutta meillä erityisesti pitää varsinkin tämän kaltaisessa hankkeessa hyvin vahvasti miettiä sitä, että minkälaisia vaikutuksia näillä tehtävillä esityksillä on ihmisiin. Ja tästä voidaan käyttää myös tällä hetkellä nimitystä kuntalaisvaikutukset. Onko ne jatkossakin, ihmiset asuu kunnissa vai onko nämä maakuntalaisvaikutuksia, mitä nämä sitten jatkossa onkaan. Pitikö teidän sanoa vai mun näin esitellä? Mun piti esitellä, mä en ole aina ihan varma, mitä me ollaan sovittu. Niin ihan lyhyesti vaan esittelen, että mitä näitä ihmisiin kohdistuvia vaikutuksia on. Stiina jo puhukin lapsivaikutusten arvioinnista ja siinä mä haluaisin korostaa sitä, että siinä on hirveän tärkeää se kuulla myös lapsia itseään ja heidän omaa arviotaan siitä tämän esityksen vaikutuksista. Ja siinä te varmaan tarvitte sitten meidän
alueellisia hankkeita, että sieltä löytyisi myös niitä lapsia, kenen kanssa voi miettiä näitä. Meillähän on joitain hankkeita, jotka on erityisesti keskittynyt lasten ja nuorten ja perheiden asioihin, niin sieltä varmaan löytyy erityisesti sitten teille tukea tähän. Ja sukupuolivaikutusten arvioinnista jo puhuttiinkin. Sitten onko hankkeella terveysvaikutuksia? Ohjeissa tämä sosiaalisten vaikutusten arviointi minua hiukan hämmentää. Tämä alussa todetaan, että hankkeiden tai toimintojen vaikutuksia ihmisten elinoloihin, viihtyvyyteen ja hyvinvointiin tutkaillaan. Ja tämä hyvinvointihan on hirveän olennainen meidän hankkeen kannalta. Mutta sitten siellä todetaan, että näitä erityisesti tutkaillaan silloin, kun on esimerkiksi kyseessä kaavoitukseen liittyvä hanke. Mutta katsosin, että eikö nämä nyt meidänkin hankkeessa älyttömän tärkeitä? Mitä sanotte? Joo, no mä olisin kommentoinut just sitä, että sosiaalinen ymmärrettynä niin kuin yhteisöön kuulumisena niin ja yhteisöllisenä asiana myöskin, niin on ihan tosi tärkeä. Joo. Ajattelen tässä hankkeessa. Eli ei me voida sitä kyllä mitenkään sivuuttaa. Joo. Ja sitten yhdenvertaisuusvaikutusten arvioinnista jo myös puhuttiinkin. Eli meidän täytyy miettiä, että mitenkä näillä meidän esityksillä voidaan parantaa yhdenvertaisuutta. Ja toisaalta meidän täytyy tunnistaa, että ei me kirjoiteta syrjiviä pykäliä esimerkiksi. Näitä vaikutuksia meidän täytyy tarkastella hyvin tarkkaan. Joo, niin kommenttina vielä ja viestinä sinne teille kaikille alueille, että kun on niin kuin kuultiin eilen, niin osa hankkeista on niin kuin valinnut kohderyhmän tai jotenkin keskittyy erityisesti johonkin kysymykseen, niin miettikää koko ajan sitä, että mihinkä näistä vaikutuksen arvioinneista just se teidän hanke tuottaa meille kaikille niin kuin hyödyllistä tietoa parhaiten, niin sillä tavalla niin kuin saadaan sitä teidän tuottamaa tietoa kans hyödyllisesti kerättyä. Kyllä. Ja sitten vielä viimeisenä on kielellisten vaikutusten arviointi. Ja me ollaan puhuttu aika pitkään vaikutusten arvioinnista ja meillä on siihen myös resursseja varattu aika paljon. Miksi ihmeessä ne on niin tärkeitä? Tämä on tavallaan yksi meidän keino perustella sitä, että miksi me tarvitaan henkilökohtaista budjetointia, mitä hyvää siitä seuraa, millä me voidaan ihmisten elämää, miten me voidaan sillä ihmisten elämää parantaa vai voidaanko. Ja toisaalta se, että mitä negatiivisia vaikutuksia sillä on, tällä me annetaan, kun mehän ei valitettavasti ehkä päästä suoraan kirjoittamaan sitä hallituksen esitystä ja voida viedä sitten eduskuntaan, niin poliittiset päättäjät, hehän sen lopulta ratkaisee, että viedäänkö tätä asiaa eteenpäin ja minkälaisena viedään, niin tämä vaikutusten arviointi antaa heille eväitä tehdä niitä päätöksiä. Ja mitä paremmin me se tehdään, niin sitä paremmat eväät heillä on sitten siihen päätöksentekoon. Onko teillä tähän jotain? Haluatteko kommentoida? Ei. No sitten todella olennainen asia, jota nykyään nimenomaan korostetaan, kun hallituksen esitystä lähdetään kirjoittamaan, on se, että kun ennen me usein kirjoitettiin vaan se lopputulos, mihin oli päädytty, niin nyt meidän pitää kuvata se koko matka, että miten me ollaan päädytty johonkin tiettyyn vaihtoehtoon, minkälaisia vaihtoehtoja siinä matkan varrella on ollut esillä. Ja sitten vielä meidän pitää kuvata, että minkälaisia vaikutuksia niillä eri vaihtoehdoilla olisi ollut, tai me ajatellaan olevan sillä valitulla vaihtoehdolla. Tässähän voi esimerkiksi käydä niin, että me voidaan esittää useampaa vaihtoehtoa, useampaa ratkaisua, tai me voidaan päätyä yhteen, mutta meidän on hirveän tärkeää kuvata myös niitä muita vaihtoehtoja myöskin sen päätöksenteon tueksi, että he
jos he päätyy toisenlaiseen ratkaisuun, niin sieltä löytyy myöskin siihen perusteluita ikään kuin puolesta ja vastaan. Meidän täytyy olla tosiaan aika rehellisiä siinä ja kuvata niitä vaikutuksia, sekä positiivisia että negatiivisia. Ja tuossa on erikseen vielä todellakin korostettu sitä, että pitää myös kirjata se vaihtoehto, mitä me ei haluta esittää, tai ainakin joitain sellaisia vaihtoehtoja. Sitten me ollaan ihan koottu tähän tavallaan niitä asioita, missä me joudutaan joka tapauksessa tekemään valintoja tässä hankkeessa. Ja me tavallaan, meidän täytyy osasta asioita varmaan ruveta aika nopeastikin tekemään niitä valintoja yhdessä. Mä luulen, että nämä meidän yhteiset tilaisuudet on niitä paikkoja, missä me sitten niitä vähitellen ruvetaan miettimään, että minkälaisia päätöksiä me aletaan sitten tehdä. Tämä on tietysti yksi on tämä kohderyhmä. Meillähän on se nyt jo siinä se, ikään kuin jo hallituksen esitykseen on kirjattu se vammaiset henkilöt. Mutta mä oon jotenkin ymmärtänyt, että meiltä hiukan toivottaisiin myös sitä, että me katsottaisiin myös vähän sen ulkopuolelle. Ehkä kurkistettaisiin vähän eri ikäisiin henkilöihin. Ja me ei lähdetä tekemään sitä kauhean niin kuin yksityiskohtaisesti, mutta tavallaan vähän voidaan yrittää arvioida myös, että mitä vaikutuksia sillä on, jos tai miten henkilökohtainen budjetointi voisi toteutua myös. Esimerkiksi voisi olla mielenterveyskuntoutujat, iäkkäät ihmiset, tämmöiset. Et näitä voidaan katsoa tässä matkan varrella, että mihinkä meidän yleensä resurssit riittää tässä valtavan kiivaassa hankeaikataulussa ja tahdissa. Tätä mä oikeastaan jo heti alussa kuvasinkin, että minkälaisiin tarpeisiin henkilökohtaisella budjetoinnilla voidaan vastata, niin se on ihan äärettömän olennainen kysymys. Ja puhutaanko me tarpeesta vai palveluista, niin kuin jo todettiin. Ja todellakin oikeastaan vähän sama asia, että minkälaista apua ja tukea voidaan antaa ikään kuin järjestämällä se apu tämän henkilökohtaisen budjetoinnin kautta. Sitten meillä on hirveän paljon sellaisia teknisiä asioita, mitä on teillä siellä aiemmissa alueissa hankkeissakin on noussut jo paljon esille ja tuossa meidän aineistossa, mitä me ollaan käyty läpi. Eli tavallaan, että miten sitä budjettia hallinnoidaan. Erittäin tärkeänä asiana on myös se, että minkälaista tukea henkilö tarvitsee ja miten se tuki järjestetään. Ja sitten myöskin se, että miten seurataan sen budjetin toteutumista. Se liittyy myös siihen ikään kuin sen henkilön oikeusturvaan siitä, että onko se budjetti riittävä. Ja tavallaan myös se on hirveän iso asia, että miten se budjetti lasketaan. Sen pitää olla kohtuullinen, niin sanotaan esimerkiksi palvelusetelissä. No mikä on kohtuullinen? Et nyt niin kuin te kuvatte jossain hankkeessa sitä, että tällä hetkellä katsotaan, että paljonko rahaa nyt on mennyt jonkun tietyn palvelun toteuttamiseen. Entä sitten, jos se onkin alimitoitettu ne palvelut, jos ne ei vastaakaan tarpeisiin? Eli pitäisikö meidän enemmän katsoa sieltä tarpeiden kautta? Mutta sitten siinä on aina kuitenkin ne arjen realiteetit, on se myöskin ne budjetit meillä olemassa. Eli seurantaa sit pitää katsoa, että miten se budjetti toteutuu, pitääkö tehdä korjausliikkeitä. Ja joustavuutta tähän kaikki varmaan toivoo, että niitä korjausliikkeitä voidaan tehdä mahdollisimman nopeasti. Ja meillä aina pitää valvoa. Se on ihan selvä asia, silloin kun yhteiskunnan varoja käytetään. Haluaisitteko te sanoa, me varmaan kysytään myöskin nyt seuraavaksi tuolta alueelta, mutta haluatteko te näihin jotain kommentoida? Tuleeko teillä näitä vielä sitten? Ne tulee esille sitten. Iltapäivän aikana. Niin, joo, vielä, tavallaan että vaan ihan tuohon viimeiseen kommenttina seuranta ja valvonta, niin minkä kaiken valvonta niin liittyy just siihen, että mitä sillä henkilökohtaisella budjetilla voidaan antaa, että jos se on hirmu laaja, niin sitten kenelle niin kun tulee sitten ne valvontaoikeudet ja velvoitteet sinne niin kun palvelujen tuottamisen päähän, niin se on niin kun, voi olla iso ja monimutkainen tai sitten, jos se oikein säädetään, niin selkeä. Joo. Tässä tullaan myös siihen taas, että kuinka yksityiskohtaiset säännökset me kirjoitetaan, rajoitetaanko me sillä jotain
tehdäänkö se päätöksenteko helpoksi vai kirjoitetaanko me joustavat, joka vaatii hirveän paljon enemmän sekä sitten työntekijöiltä, ihmiseltä itseltäänkin ehkä ja myös sit sitä valvonnalta. Onko muuten Iiro tullut mitään sinne kommentteja? Jos vaan tulee, niin ilman muuta kommentoikaa, kysykää, ottakaa kantaa. Otetaan vielä ihan yhteinen keskustelu sitten, jos ei nyt just ole sieltä tullut, niin tämän. Ei ole vielä tullut, mutta. Joo, et ilman muuta. Joo. Ole hyvä. Kommentoida tietenkin myös tämän valtakunnallisen ohjausryhmän jäsen, että mä luulen, että me ollaan niinku semmoisen aika niinku moisenkin pähkinän edessä, että mä itse niinku ajattelen niin, että sitä asiakkaasta käsin nimenomaan, että mitä vaikeammin vammainen ihminen on ja mitä monipuolisemmat ovat hänen palvelunsa, niin sitä enemmän hän voisi hyötyä henkilökohtaista budjetista. Mutta joo, sitten toisaalta taas niin henkilökohtainen budjetti on instrumenttina vaativa. Eli niin kuin kuvasi tuota, että miten se lasketaan ja mitä palveluja sillä voi saada ja miten se käytännössä järjestetään. Että mä ajattelen, niin kuin, että se voi olla ehkä niin kuin äärilaidat siitä järjestämistavasta voi olla, että se voisi olla niin kuin nippu palveluseteleitä tai toisessa päässä se voisi olla läjä rahaa. Ja kaikkea siltä ja väliltä. Ja tavallaan niin kuin se, että minkälainen muoto me valitaan, niin se tulee niin kuin aika merkittävästi vaikuttamaan siihen, että miten vaativa instrumentti se sille asiakkaalle on. Ja miten me sitten niin kuin siinä rinnalla varmistetaan se, että se asiakas ei joudu niin kuin mahdottoman eteen. Ettei hän joudu niin kuin semmoisen niin kuin eteen, että hän ei selviäkään sen niin kuin sen tavallaan sen järjestämistavan kanssa. Ja miten me taataan se riittävä tuki sille ihmisille, että se pärjää sen henkilökohtaisen budjettinsa kanssa. Ja varmaan tässä kohtaa me ollaankin sitten aikamoisten niin kuin valintojen edessä tässä, että miten me tää niin kuin, mihin me asetetaan niin kuin ne rajat ja minkälaisia järjestämistapoja, mistä me otetaan, niin miten me pystytään laskemaan siis ne resurssit, mitä tarvitaan siihen tukeen. Koska mehän tiedetään, että edelleen meiltä ei siis lainsäädännöstä tuettu päätöksentekoa suomalaisesta lainsäädännöstä puuttuu. Että me tietysti toivotaan, että sitten kun itsemääräämisoikeuslainsäädäntö ruvetaan kirjoittamaan tässä, että se jotenkin saataisiin sisällytettyä sinne ja me saataisiin tavallaan näitä tukirakenteita lisää, mutta että me ollaan niin kuin isojen valintojen edessä ja totta kai toivotaan, että näistä hankkeista saadaan sitten sitä tukea sille päätöksenteolle, että ei olla ihan mutuvarassa. Toi on ihan totta ja sä puhut varmaan niin kuin aika monen suulla, tai toi kommentti voi jakaa monikin meistä. Ja tavallaan hirveän paljon pelkoja, huolia, uhkakuvia liittyy henkilökohtaisen budjetointiin. Ne nousi esille järjestökyselyssä ja myöskin siinä kuntakyselyssä Iiro avasi sitä silloin enemmän. Mutta siellä aika paljon oli tämän kaltaisia myös pelkoja, uhkakuvia. Ja sen verran ihan rauhoittamiseksi, että mä luulen, että me ei koskaan voida kirjoittaa sellaisia säännöksiä, jossa henkilökohtaisen budjetin käyttöönotto olisi pakollista henkilölle. Eli se lähtökohta on aina, että se on vapaaehtoista. Tämä on niinku sellainen yksi lähtökohta, joka vähän lieventää tuskaa, mutta silti meillä on paljon asioita, niin kuin Merja sanoi, että meidän pitää ratkaista, jotta se budjetti voisi toimia, olisi mahdollisimman yksinkertainen ja helppo ja silti kuitenkin mahdollisimman laaja ja joustava. Niin kyllä tässä on oikeasti, ollaan aika ison edessä. Haluatteko te tähän kommentoida? No sitten yksi osuus vielä hallituksen esitystä on tämä ulkomaalisen lainsäädännön ja käytännön kuvaukset. Ja haluatko Pauliina siitä sanoi muutaman sanan? Mä sanon lyhyesti, koska tuossa kun jatketaan tauon jälkeen, niin me käsitellään tätä sitten vähän tarkemmin. Nythän tähän hankkeeseen on jo tehty hyvää työtä, että on olemassa niin muutamien maiden kuvauksia, että minkälaisia henkilökohtaisen budjetin järjestelmiä on käytössä. Ja sitten myös niin kuin Pohjoismaista on käynnistymässä 2015 jälkeistä aikaa tutkiva hanke, että onko siellä
tämän kaltaisia suunnitelmia, tai ennemminkin kyse on sitten siitä henkilökohtaistamisesta. Ja Stiinahan on ollut mukana siinä selvittämässä tätä Pohjoismaiden tilannetta ennen 2015 vuotta. Haluatko sä kertoa siitä jotakin, että minkälaista te teitte siinä selvitystä? Niin, no oikeastaan vaan lyhyesti. Se oli siinä valastyöskentelyn osana tehtiin Anu Aution kanssa yhdessä silloin se kansainvälinen selvitys, jossa mä tarkastelin Pohjoismaita ja Anu teki myös henkilökohtaisesta budjetoinnista, mikä ei ole ollut kyllä käytössä missään muussa Pohjoismaassa. Että nyt tarkoitus on niin kuin tarkastaa, että onko sitä kokeiltu muissa Pohjoismaissa, minkälaista keskustelua on käyty sen ympärillä ja muuten sitten, että miten tämä henkilökohtaistaminen, henkilökohtainen suunnittelu tai yksilöllinen suunnittelu on kyllä laajastikin käytössä, että tavallaan tätä rajapintaa just, että mitä säädöksiä muissa Pohjoismaissa on tai ei ole, niin siihen palataan vielä tuossa lounaan jälkeen. Sittenhän yleensä aina kun hallituksen esitystä kirjoitetaan, niin sen jälkeen se lähtee lausuntokierrokselle. Ja näin mä oon ymmärtänyt, että myöskin, tai emme tiedä, mutta mä oletan, että ehkä tämä meidän sitten työryhmän esityskin saattaa lähteä. En ole varma, lähteekö lausuntokierrokselle, mutta me ollaan ajateltu tämä niin päin, että tavallaan koko ajan kun tätä hanketta eri tahoilla, te kehitätte siellä alueilla ja me tehdään täällä työtä, valtakunnallistyötä ja sitä kaikki yhdessä, niin meidän täytyy koko ajan seurata ja arvioida sitä ja kuulla toinen toisiamme tämän hankkeen aikana. Haluatteko sanoa tästä jotain vielä? Ei. Niin, oliko sinä sanomassa niin. Ei. Joo, tavallaan vaan just se, että se palaute kertyy ihan kaikessa siinä, mitä te tuotatte, vastaatte meidän tietopyyntöihin, osallistutte tutkimukseen ja myöskin mitä teidän omat niin kuin alueelliset hankkeet tuottaa tähän, niin se on sitä palautetta siitä henkilökohtaisen budjetoinnin kokeilemisesta. Joo. Ja tosiaan sitten aina ihmiset itse siellä kentällä. Teillähän on monen näköisiä. Siellä on vertaisarviointiryhmiä, kaiken näköisiä hyviä ajatuksia siitä, että miten vammaiset henkilöt itse osallistetaan koko tähän prosessiin myös. Me ollaan puhuttu hirveän pitkään siitä, että miten hallituksen esitys rakennetaan, kun kerran meidän sellainen pitää saada aikaan. Mutta mulla on tämmöinen häkkyrä-väkkyrä kuva tässä. Eli siellä on tavallaan keskellä on palvelutarpeen arviointi, palvelusuunnittelu ja palveluiden toteuttaminen tämä prosessi. Ja tavallaan koko tämä prosessihan me ikään kuin käydään ensin palvelutarpeen arviointi, palvelusuunnittelu, itse asiassa elämänsuunnittelua, ihmisen omia tavoitteiden asetteluja vielä sitä ennen. Vasta sen jälkeen me tullaan siihen pohdintaan, että miten ne palvelut toteutetaan ja mikä on se järjestämistapa. Siellä tulee sitten tavallaan tämä niin kuin se varsinainen budjetin miettiminen, mutta sitä me nähdään, että nimenomaan meidän pitää kehittää kaikkea tätä koko prosessia siinä hankkeessa. Ja mitä tämä ainakin vaatii, mitä ei millään pykälillä voi ketään pakottaa eikä voi toteuttaa, on se vuorovaikutus. Se liittyy tähän koko prosessiin. Jos me ei ikinä saada hyviä henkilökohtaisen budjetoinnin päätöksiä, jos ei se vuorovaikutus toimi. Asenteiden pitää olla kohdallaan. Tuesta me jo puhuttiinkin, Merjakin sen nosti. Sitten meidän pitää oikeasti tietää, mikä ne ihmisen omat tavoitteet on ja tarpeet. Ja vasta sitä kautta me päästään hyviin tuloksiin. Eli lailla ei voida tehdä kaikkea, en lakimiehenäkään edes usko siihen, vaan hirveän paljon työtä tehdään sit siellä ihminen ihmiselle siellä kentällä. Jos se tehdään toinen toistaan arvostaen ja kunnioittain hyvällä yhteistyöllä, niin silloin me päästään ihan varmasti hyviin tuloksiin. Haluatko joku sieltä kentältä kommentoida tätä tai muuta tähän astista tai haluatteko te kommentoida? Kentältä vielä ainakaan tullut kysymyksiä, eikä tassujakaan näy pystyssä.
No, siinä tapauksessa mennään vielä, taitaa olla viimeinen, ei kun se. Joo. Me vähän jo näitä käytiinkin, mutta tässä vielä semmoinen hätäinen luettelo niistä asioista, mitkä meillä ainakin on työlistalla. Teillä siellä alueella, meillä täällä, meillä kaikilla yhdessä. Ja yksihän on ainakin verotukseen liittyvät kysymykset. Jos me lähdetään tekemään jonkinlaisia rahansiirtoja, niin meidän pitää miettiä, että mitkä sen vaikutukset verotukseen on. Ainakin tulee kyseeseen tulovero ja myöskin arvonlisäveroon liittyviä kysymyksiä saattaa tulla tässä hankkeessa. Meillähän on nyt jo vammaispalvelulaissa on taloudellista tukea, myönnetään esimerkiksi asunnon muutostöihin. Ne on todettu tuloverolain 92 pykälässä tämmöisiksi verovapaiksi sosiaalietuuksiksi. Ja tämä on varmaan yksi keino, millä me voitaisiin välttää ikään kuin sit veroseuraamukset. Tämä on siis, mä en todellakaan ole verojuristi, että tämä on ihan vaan heitto. Että tätä me joudutaan vielä aika selvittämään, että älkää uskoko tätä suoraan, kyseenalaistakaa vaan kaikki. Sitten paljon asioita liittyy tiedon keräämiseen, tiedonhallintaan, tietojärjestelmiin. Iirolla taitaa tänään olla puheenvuoro. Esitteleksä noita esimerkiksi noita tilastoja? Sitten haluatko sanoa yleisesti jotain tästä tietojärjestelmistä, kannasta, asiakasasiakirjarakenteista? Kun me herrotaan näitäkin miettiä. Joo, ihan sulle ei ole mitään. Heitinpä. Kiitos Sirkka heitosta. Ihan sen verran voisin sanoa, että niin kun tässä kun tätä HB:ta lähdetään kehittämään järjestämistapana, järjestelmänä, niin yksi asia, mitä ainakin meidän täällä niin kun, ikään kuin kansallisessa kehittämisessä, mutta myös varmasti myös niin kun alueellisesti pitää koko ajan miettiä on, että miten tämä HB taipuu sit niin kun olemassa oleviin tietojärjestelmiin, tietojärjestelmän kehittämiseen. Et ne on sellaisia, niin kun, nämä tietojärjestelmäasiat on sellaisia, mitä pitää koko aika viedä tämän kehittämisen mukana. Meillä ei tänään tuossa iltapäivällä Päivi Nurmikoikkalaisen kanssa esitellään hieman noita tilastoja, mitkä liittyy vammaispalveluihin, ei varsinaisesti mennä noihin tietojärjestelmäasioihin, mutta niihin ollaan palaamassa mitä todennäköisemmin ensi vuoden puolella, alkupuolella, että meillä on tällainen valtakunnallinen työskentelypäivä, joka on nimenomaan näitä kysymyksiä koskettelee, että silloin päästään ihan niin kuin kunnolla niihin pureutumaan. Mutta kannattaa pitää niin kuin koko aika mielessä nämä tietojärjestelmä asiakasasiakirja-asiat, rakenteinen kirjaaminen, mikä nyt näihin asioihin liittyykään, että niitä ei voi oikein niin kuin kehittää erillään tästä. Näinhän tämä elämä menee, niin kuin Iiro sanoi, että meidän pitää sopeutua tietojärjestelmiin ja niihin rakenteisiin. Mä oon kyllä sitä mieltä, että niiden pitäisi sopeutua meidän elämään ja meidän tavoitteisiin ja palvella meitä. Joskus se tuntuu, että me ollaan vähän orjia siinä suhteessa. Mutta toivottavasti, jos ne otetaan mahdollisimman aikaisessa vaiheessa huomioon, niin sitten ei käy tässä ihan niin. Oikeastaan tuolta kaikesta muusta me ollaan jo keskusteltu. Paljon on tonkin listan ulkopuolella asioita ja teilläkin nousee ehkä iltapäivällä. Mutta yksi on semmoinen kans pelko, tai mitä niinku paljon pelätään, että jos henkilökohtainen budjetointi on järjestämistapa, mutta sitten meillä on olemassa ne palvelut ja meillä on olemassa, kuten kaikki tiedämme, subjektiivinen oikeus tiettyyn palveluihin. Ja nythän se uusi vammaislakiesitys, ainakin se eduskunnassa käynyt esitys, oli laajentamassa niitä subjektiivisia oikeuksia niin, että tavallaan löydettäisiin entistä paremmin yksilöllisiä tarpeita vastaavat palvelut. Sehän oli se koko vammaislakiesityksen lähtökohta. Nyt sitten tavallaan tälläkin hetkellä jotenkin ehkä pelätään tehdä luovia ratkaisuja, kun ajatellaan, että no sitten sillä ihmisellä on kuitenkin ne subjektiiviset oikeudet tiettyihin palveluihin. Et onko siinä jotain ristiriitaa?
mä toivoisin, että tämä nähdään nimenomaan positiivisena ja mahdollisuutena. Ja silloin, jos se ihminen lähtee itse hallinnoimaan sitä, että mitä hän haluaa esimerkiksi ostaa, niin silloin kyllähän se täytyy jotenkin olla sovitettavissa, että se on, hän sitten tyytyy siihen, mistä on ikään kuin yhdessä sovittu ja lyöty lukkoon, ellei sitten tarpeet muutu tai todeta, että se budjetti ei ole kohtuullinen rahamäärältään. Me ollaan myös mietitty, että voiko budjetti olla aikaa, voiko se olla kilometrejä, onko se, että voiko se olla niin kuin samalla lailla kuin henkilökohtaisessa avussa myönnetään tunteja ikään kuin tarpeita vastaavasti. Meillä on hirveästi avoimia kysymyksiä, mutta siksi tämä on niin kauhean mielenkiintoista. Haluatko? No, mä olisin voinut tähän kohtaan vaan kommentoida sen vielä eilisiin keskusteluihin liittyen, että miten tämä niin kuin nyt vuodessa tämä kaikki saadaan pakettiin, niin toi Iiron kommentti ja ylipäänsä tämä Sirkan puheenvuoro ja sitten vielä meidän toi iltapäivän puheenvuoro, niin tavallaan antaa ne raamit tai sen, että miten me on ajateltu, että tämä nyt niissä meidän yhteisissä tapaamisissa ja sitten tämän tutkimuksen avulla, että miten me saadaan sitä tietoa tuohon hallituksen esitykseen kerättyä. Että jos teillä nyt heti näissä alkuvaiheen meidän esityksissä ja ajatuksissa tulee mieleen, että täältähän puuttuu jotain ihan olennaista, niin nyt on niin kuin se hetki vaikuttaa, että saadaan vielä sinne tutkimukseen ja näihin yhteistyöpäiviin, niin semmoista sisältöä, mikä palvelee sitten niiden teidän alueellistenkin hankkeiden tavoitetta kohti tätä yhteistä päämäärää, niin kuin semmoinen vaan tuli tuossa mieleen, että tietty raami on ajateltu ja tietyt sisällöt ja sitten niin kuin yhdessä tehdään, niin kuin olit varmaan sanomassa. Niin tämä on oikeastaan se dia, joka eilen jäi näyttämättä ja kun se nyt tuolla setissä sattui olemaan, niin näytänpä sen nyt. Eli Stiina sanoi, että yhdessä tehdään ja positiivisella yhteistyöllä, että meillä on olemassa tosiaan valtavasti tietoa, näkemystä, kokemusta. Ja eilen mun mielestä sieltä teidän alueellisten hankkeiden esittelyistä pulppus ilo ja riemu, kiitollisuus siitä, että te olette saaneet sitä rahaa. Te pääsette oikeasti tekemään ja kehittämään asioita. Meillä on hirveästi odotuksia ja meillä on uskoa ja meillä on intoa. Ja tätä kautta kyllä me tällä porukalla, niin kuin mä eilen jo sanoin, niin kyllä me se Suomen malli rakennetaan ja vielä sitten. Mä erityishuoltopäivillä puhuin, niin mulla oli, tuossa on tähti, jossa lukee maailman paras, niin mä olin siellä vielä piilottanut sen maailman paras kirjaimilla MP-ton tähden alle. Mutta nyt me ollaan se omaksuttu meidän tavoitteeksi, nyt mä oon uskaltanut kirjoittaa sen alle. Mutta näillä eväillä